Areena on lukion historian oppimateriaalisarja, jonka rakenne tukee menneisyyden ymmärtämistä ja auttaa hahmottamaan muutosta ja jatkuvuutta, syy-seuraussuhteita sekä ihmisten arkielämää ja toimintamahdollisuuksia käsiteltyinä aikoina. Opiskelu pohjautuu omaan aktiiviseen tekemiseen, jolloin oppimisesta tulee oivaltavaa ja mielekästä. Opettajalle Areena on täydellinen työkalu. Kaikki tuntien suunnitteluun ja opetukseen tarvittava löytyy yhdestä paikasta. Muokattavuutensa ansiosta materiaali taipuu helposti niin etä- kuin lähiopetuksen tarpeisiin. Areenan sisällöt on jäsennetty jaksoittain. Jaksot jakautuvat lukuihin. Jokaisen jakson alussa on johdanto ja lopussa kertaus- ja YO-treenitehtävä. Perustekstit avaavat kunkin aikakauden syy-seuraussuhteita, muutosta ja jatkuvuutta. Näkökulmat syventävät käsiteltyjä aiheita ja laajentavat ymmärrystä ilmiöistä. Huolella valitut kuvat ja tilastot syventävät ymmärrystä historiasta ja auttavat kehittämään historiatietoisuutta ja historian taitoja. Tehtävät sisältävät tarkistuvia ja avoimia tehtäviä. Tarkistuvista tehtävistä opiskelija saa välittömän palautteen. Avoimissa tehtävissä opettaja voi antaa opiskelijalle palautetta. Moniin tehtäviin sisältyy aineistoja. Aineistoina on erilaisia artikkeleita, kaavioita, tilastoja, kuvia ja videoita. Opettaja voi hyödyntää aineistoja haluamallaan tavalla myös ilman siihen kuuluvaa tehtävää. Aineistoja voi tarkastella rinnakkain siihen kuuluvan tehtävän kanssa. Myös luvun perustekstit on linkitetty tehtäviin. Opettajalle on jokaiseen lukuun mielenkiintoisia opetusvinkkejä sekä tuntimuistiinpanot, jotka voi ladata omalle koneelle ja muokata haluamallaan tavalla. Opettaja voi muokata materiaalia. Sisältöjä voi piilottaa ja järjestellä, ja joukkoon voi lisätä omaa materiaalia, esimerkiksi tehtävän, tiedoston tai linkin. Muokkaus tapahtuu tehtäväkortin oikeasta yläreunasta napauttamalla 3 pistettä. Materiaalin lisääminen onnistuu myös viemällä kursorin tehtäväkorttien väliin ja painamalla plusmerkistä. Järjestystä voi vaihtaa raahaamalla tehtäväkorttia. Itse lisätty sisältö erottuu tehtävien joukosta sinisen otsikon avulla. Tehtäväkeskuksen avulla on helppo antaa tehtäviä opiskelijoille. Ruudun yläreunassa oikealla on painike, josta tehtäväkeskus avautuu. Kun painat Luo uusi painiketta, tehtäväkortteihin ilmestyy plusmerkki. Sitä napauttamalla voi poimia sopivan tehtävän tai tekstin tehtäväkeskukseen. Tehtäväksi annettu sisältö näkyy myös luvun sisällössä. Se on merkitty oranssilla reunuksella ja palautuspäivä oranssilla väripohjalla. Opiskelijoiden suorituksia voi seurata ja arvioida ohjaamossa. Ohjaamo löytyy vasemman reunan navigointipalkista, tilastoikonin takaa. Ohjaamossa voi tarkastella ryhmän suorituksia. Tarkistuvat tehtävät näkyvät vihreinä tai punaisina palloina. Liukukytkimellä voi määritellä tavoitetason suorituksille. Avoimien tehtävien suoritukset näkyvät harmaina palloina ja vastauksen voi lukea napauttamalla tehtäväpalloa. Opettaja voi merkitä avoimia tehtäviä suoritetuiksi ja kommentoida niitä kirjallisesti. Myös opiskelijoiden palauttamia tiedostoja voi tarkastella ja arvioida ohjaamossa.